tuolla on punamies! Mennä tsiigaan! 981 tuntee nuoret, se haluaa, että tehdään muutakin kuin tuoret. 981, se tuntee nuoret, se haluaa, että tehdään muutakin kuin tuoret. Omaa osaansa ei aina voi valita, kun on mennyt pohjalle, se pitää ylös kavuta. Mut yksin se on niin vaikeet, ihan liian vaikeet. Kun 981 tulee valituksi, mä tiedän, että nuoret tulee välitetyksi. 981 tuntee nuoret, se haluaa, että tehdään muutakin kuin tuoret. 981 tuntee nuoret, se haluaa, että tehdään muutakin kuin tuoret. Jokainen ihminen on tosi tärkeä, jos joku edes hippaasti puuttuu järkeä. 981 ei arvostelu pelkää, jos joku jotain syrjii, se ei käännä selkää. Hei punamies! Moi! Mitätkö se on vihreä oikeesti? Joo. No niin, no mulla on tämmönen sentään. Saadaan homma hoitoon. Mahtavaa. Näytäks meni? Ja säkin tulet välitetyksi.